Kirjani pääidea ja tarkoitus on antaa ihmiselle välineitä itsetuntemuksen lisääntymiseen, että hän ymmärtäisi ja tavoittaisi onnen kaipauksensa, ettei hän keskittyisi vain johonkin arkiseen ja toisaalta työelämään, jolloin hänen syvemmät kaipaukset jäävät syrjään ja hän joutuu vaaraan uupua. Nimittäin jos ihminen on pitkään onneton, niin hän joutuu siihen vaaraan, että hän uupuu tai masentuu. Onnea voidaan ajatella hyvin monelta eri kannalta. Sanotaan esimerkiksi, että onni on hyvä työpaikka tai onni on hyvä ihmissuhde. Puhutaan myös onnekkuudesta ja silloin tarkoitetaan hyvää tuuria. Aristoteles aikoinaan ajatteli onnea hyvänä ja arvostettavana elämänä ihan riippumatta siitä, miltä se on tuntunut, ja hän antoi sille nimen eudaimonia. Itse olen pohtinut onnellisuutta nimenomaan tunnekokemuksena, joka on hyvin merkityksellinen ihmiselle ja antaa hänelle elämässään energiaa pyrkiä niihin tavoitteisiin, mihin hän haluaa päästä. Hankalinta on se, että jos ihminen tavoittelee onnea vain yhdestä paikasta, esimerkiksi työsuorituksista tai jostakin materiaalisesta, ja hänen kaipauksensa, syvemmät onnenkaipauksensa jäävät syrjään ja hän käyttää vain omaa osaa persoonallisuudestaan.